No niin, tossa vähän se juoksin tossa ja hölkkäsin vähän matkaa ja se on vaikea hölkätä, kun on tää pikkulaukku ja järkkärikassi. Tää on vähän yli viikko sitten äiti teki tän järkkärille tällaisen pikkulaukun. Kyllä se nyt menee matkassa jotenkuten, ei se mikään vielä paras ole, mutta menee se jonkun verran matkassa sitten. Jep, joo, just se soitti, nyt lähdetään kauppaan kohta. Sen takia mä kävelen reippaasti tästä menemään eteenpäin. Meikäläisellä on nyt rahaa vain 25 euroa enää, että saadaan sillä sitä salattia ja budjetti on nyt siinä. Ja tämmöstä, mutta ei sitä rahasta sen enempää. Jep, joo, mahtava päivä tuli, käpäsin pienellä hypyllä, kun alkoi tuntua sillä, että ei jaksa tietokoneellakaan olla. Ja ilma näytti niin mahtavalle, niin ajattelin, että jos sitten lähtis tempaseen tällaisen pienen kävelyn, niin saan teillekin ulkoilutunnelmia, että ei meikäläisellä kävelykään haittaa, vaikka mä en ole sanonut, että kävely olisi mun vahvin puoli ja ei se olekaan. Pyöräily enemmän on 5/5. Mutta nyt sitten, että jos tässä tekisi semmoisen tradition, että sunnuntaisin tekisin pienen kävelylenkin, joka sunnuntai tekisi pienen kävelylenkin, niin olisiko siinä mitään ideaa? Ja sitä ei ole vielä poissuljettu, että jos mä tekisin, onko se nyt lauantai tai sunnuntai, pienen live-lähetyksen sinne Facebookiin, niin olisiko siinä mitään ideaa siinä sitten, kun sitä kysyttiin, että jos tekisin, niin sitä ei ole pois vielä suljettu. Sitä voidaan harkita vielä. Että jos ottais vaikka sunnuntaisin, tekisin suoraan liveä sinne Niilo 22 faniryhmään, tekisin livenä video sunnuntaisin, niin pitää miettiä sitä. Mut nyt sitten kovaa vauhtia kotiopäin. Äitellä ei mene kuin 10 minuuttia, kun se autolla hurahtaa paikalle ja meikäläisellä menee vähän pitempään kuin kävelen. Mutta ei sen ihmeempää tässä, että tällainen niinku päivä tulossa ja katsotaan, mitä tää sunnuntai tuo vielä tullessaan. Jep, sunnuntai on niin aluilla vasta, että 2 tulee kohta kello ja on sunnuntai vasta niin aluillaan, niin tämmöstä. Mutta meikäläinen toivottaa kaikille hyvää sunnuntaita ja peukuttaa teille kaikille sitä ja tämmöstä. Jep. Ei muuta kuin mennään eteenpäin ja nähdään ja katsotaan, jos sitten katsotaan, minkälaista videoa saadaan, että joo, ei muuta kuin vielä kerran näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä meikäläinen peukuttaa tähän.